Mä luen nyt tässä juuri kirjoittamaani omaa tekstiäni ja tulen myös arvioimaan tämmöistä UMV-lehdessä kirjoittaneen J. Moilasen artikkelia. Aluksi siis mun omaa tekstiä. Kuten aikaisemmilla videoillani olen todennut, itsenäisyys tarkoittaa liittoutumattomuutta. Niitä, jotka kannattavat itsenäisyyttä, sanotaan sekä idässä että lännessä natseiksi. Ja myös liittoutuneiden molemmilla puolilla vastapuolen edustajia sanotaan natseiksi. Vuodesta 2014 on ollut käynnissä liittoumien välinen kuuma sota Ukrainassa. Suomi on liittoutunut lännen kanssa ja Suomen valtamedian uutisointi on nähtävä lännen sotapropagandana. Suomenkielistä idän propagandaa toimittaa vain pari hassua poikkeusyksilöä. Ja ehkä vielä pienempi on nykyään kaltaisteni puolueettomien, siis varsinaisten itsenäisyyttä kannattavien kansallismielisten joukko. Käsittääkseni esimerkiksi Sinimusta liike on antanut tukensa Ukrainan Azov-taistelijoille. On kuitenkin huomattava, että kaikki suomalaiset, niin sanotut natsit, eivät tue tuota Ukrainan niin sanottua natsismia. Ja minä olen yksi heistä. En tue Azovia. Ja yleensäkin Suomen tulisi muutenkin pysyä erossa muiden maiden sodista, siis pysyä liittoutumattomana. Yleisesti katsotaan, että itsenäisten kansallisvaltioiden aika on ohi. Ja riippumatta sodan lopputuloksesta, kansallismielisille käy ohdasesti. Häntä ei puolusta kukaan, kävi sodassa miten tahansa. Kansallismielinen on jo itse tuominnut itsensä häviämään. Tämä maallinen taistelu. Hänen kansallismielisyydessään on jotakin uskonnollista, siis siinä mielessä, että hän ei odota palkintoa ainakaan tältä maailmalta. Ja katsoisin, että kaltaiseni oikea turpouskovainen ei odota sitä edes kuoleman jälkeisenä. Hän toimii oman tuntonsa mukaan, miellytti se sitten jumalia tai ei. Venäjää on pidetty heikkona, epätodennäköisenä voittajana, ja siksi valtava enemmistö on veikannut lännen puolesta. Suomessa on sokaistuttu tuosta länsipropagandasta, mutta hiljattain on alettu tuoda myös esiin aivan realistisia näkökohtia. Lännen voittoa ei enää pidetä itsestäänselvyytenä. Suosittelen esimerkiksi Ilkka Vakkurin videoita. Pidän häntä tällä hetkellä merkittävimpänä tubettajana näissä sodan ja rauhan kysymyksissä. Hänellä on tietoa ja hän perustaa arvionsa siihen, ei poliitikkojemme katteettomaan optimismiin. Hän on kyllä länsimielinen. Hän on omalla tavallaan uskonnollinen, ehkä jonkinlainen kristillinen sionisti. Hän näkee tämän liittoutumien taistelun hyvän ja pahan välisenä taisteluna. Hän on käsittääkseni Israelin ystävä ja samalla Israelin ystävän eli Yhdysvaltojen ystävä. Ja pahaa Venäjää vastaan. Mutta hän arvostelee Bidenia, jonka hän ei katso riittävästi tukevan Ukrainaa. Trump olisi hänen mukaansa varmasti heti alusta alkaen pontevasti tukenut Ukrainaa, sikäli kuin Venäjä, jos Trump olisi päässyt toiselle kaudelle, olisi edes aloittanut erikoisoperaatiotaan. Hiljaista sotaahan on käyty jo vuodesta 2014 ja sekin on vaatinut paljon uhreja, mistä länsimedia ei oikein mitään ole kertonut. Toinen tapa yrittää muodostaa itselleen realistista käsitystä Ukrainan sodasta on
siis Vakkurin videoiden katsomisen lisäksi, seurata molempien puolten propagandaa. On hyvä katsoa Beckmanin striimejä, jotta saisi realistisen käsityksen siitä, miten Venäjällä lietsotaan vihaa länttä ja siis myös Suomea vastaan. Beckman on myös itse kirjoillaan ollut nostattamassa tätä vihaa länsimielisen Halla-ahon ohella, siis huomatkaa. Onkin arveltu, että tässä ei vastakkain olisikaan itä ja länsi, vaan yksi maailman jakamaton eliitti kaikkia kansoja vastaan. Tämä eliitti on yksimielistä siitä, että kaikki kansallisvaltiot on tuhottava. Siksi Halla-aho uskaltaa puhua, kuten puhuu. Hänen ei tarvitse pelätä mitään itsensä kohdistuvaa Venäjän kostoa, Venäjän mahdollisesti voitettua Ukrainan sodan ja myöhemmin hyökättyä myös Suomeen. Vaikka Vakkuri on lännen puolella, hän on myös realisti ja näkee, että Venäjä liittolaisineen saattaakin olla se voittaja. Silloin Venäjän puolesta veikanneet Janusz Putkonen, Johan Beckman, Leena Hietanen tullaan ehkä aivan erityisesti palkitsemaan, koska vain muutama heidän lisäkseen on veikannut tämän mahdollisuuden puolesta ja he saavat siis jakaa melkein koko potin. Leenasta tehdään ylimmäinen tuomari natsikysymyksessä. Hänen tarkkaan natsinenänsä luotetaan. Hänen sanansa ratkaisee, kenet eliminoidaan. Uudessa UMV-lehdessä J. Moilanen katsoo, että Suomi tulee väistämättä liittymään Venäjään. Suomi on tehnyt koko maailmalle täysin selväksi, että se ei halua olla itsenäinen, kirjoittaa Moilanen. Ja jatkaa. Ei ne millään muotoa vastusta Suomen itsenäisyyttä ja Suomen kansan olemassaoloa, mutta ehkä on lopultakin tullut aika tunnustaa rehellisesti tosiasiat ja myöntää, että meistä ei yksinkertaisesti ole itsenäiseksi kansakunnaksi. Reilut 100 vuotta tätä itsenäisyyskokeilua riittänee. Sama koskee nähtävästi myös Baltian maita ja Puolaa. Siis tästähän ollaan myös aika yksimielisiä nyt idässä ja lännessä ja myös Suomen hallituksessa kai, että Suomesta ei ole itsenäiseksi kansakunnaksi ja nyt on vaan kyse siitä, että mihinkä Suomi liitetään, itään vai länteen. Moilanen uskoo, että itään tullaan liittämään. Moilanen jatkaa. On olemassa päivän selvät historialliset ja geostrategiset syyt siihen, miksi niin Suomi, Viro, Latvia, Liettua kuin Puolakin ovat ennemmin tai myöhemmin aina päätyneet osaksi Venäjän imperiumia. Näin tulee tapahtumaan myös lähitulevaisuudessa, joka ei historiasta ota opikseen, on pakotettu toistamaan sen. Ja edelleen Moilanen kirjoittaa, on ilmeistä, että lännen strategia Ukrainassa on tuhota Ukrainan kansa ja pakottaa Venäjä ottamaan haltuunsa koko Ukrainan maa-alue. Siis tässä esimerkki siitä, kuinka, siis tämä on mun tekstiä, että globalistien idässä ja lännessä voisi nähdä puhaltavan yhteen hiileen. Ei ole mitään todellista vastakkainasettelua idän ja lännen välissä, vaan on vaan tämä eliitin ja maailman kansojen välinen vastakkainasettelu. Moilanen jatkaa, kun Ukraina on lännen strategiaa noudattaen teurastettu, heitetään tuleen Suomi, Baltia ja Puola. Näin se on aina mennyt ja niin se menee tälläkin kertaa. Näiden maiden kansoilla ei ole mitään arvoa niin sanotulle lännen arvoyhteisölle. Me olemme lännen silmissä joutavaa roskaväkeä, toisen luokan ryssiä, kuten ukrainalaisetkin. Ja sitten lopuksi tuleva sota, johon Suomi pian yli 100% kansansuosiota nauttivien johtajansa johdolla kohta pääsee, tulee valitettavasti olemaan erilainen kuin 1941-1944. Se tulee olemaan erittäin lyhyt, mutta brutaali. Jos selvitään alle 1 000 000 hengen menetyksellä, voidaan olla onnellisia. Se on kaiken kaikkiaan pieni hinta siitä, että suomalaiset pääsevät lopultakin liittymään siihen suureen suomalais-ukrilaisten kansojen perheeseen, jonka jäsenet kutsuvat itseään yleisesti venäläisiksi.
suomalaiset palaavat vihdoinkin kotiin äiti Venäjän helmaan, tällä kertaa ikuisiksi ajoiksi. Huhu. Miten nuo, nyt mä kirjoitan, luen omaa tekstiä, että mitenkä nuo miljoona suomalaista tulevat kuolemaan? Harventaako Venäjä summittaisesti Suomen kansaa esimerkiksi taktisilla ydinaseilla vai tullaanko täällä käynnistämään laaja denatsifiointiprosessi? On joka tapauksessa aloittava totuttautua ajatukseen, ettei, kuten iskelmässä sanotaan, aina käy niin kuin haaveillaan. Meistä itse kunkin elämä saattaa päättyä yllättävän pian. Venäjä on jo lupailut meille jotakin yllätystä, jos liitymme NATOon. Ehkä Venäjä suorastaan toivoo meidän liittyvän, jolloin sen on aivan legitiimiä hyökätä sopimuksen rikkoneen maan kimppuun. Päättäjiämme ei tulla tästä rankaisemaan, vaan pikemmin palkitsemaan. Eliitti on aina eliittiä ja kaikki maksatetaan kansalla. Olemme saaneet olla tähän asti yleisönä, kun muita maita on pommitettu tohjoksi. Nyt ehkä meidän vuoromme on pitkästä aikaa olla näyttelijöinä tai veresnäyttelijöinä. Kuulin tämän termin eräältä veresnäyttelijöltä, sillä kai tarkoitetaan semmoista rooliinsa valmistautumatonta sairastuneen kollegan korvaajaa. Tuo puhe suomalais-ukrilaisten perheestä on kyllä yhteensopimatonta denatsifiointiaatteen kanssa. Karjalasta lähetetään nyt, tietenkin Putinin suojeluksessa, suomenkielistä ja karjalankielistä ohjelmaa eri tapaamisista, joissa väki näyttää siltä, kuin se Suomessa näytti joskus 50-luvulla, etnisesti hyvin puhtaalta. Ilmeisesti näitä lähetyksiä lähetetään syötiksi kansallismielisille suomalaisille. Venäjän propagandassa on syöttejä myös kristityille ja tasapuolisesti myös muslimeille. Tämä ei vakuuta siitä, että Venäjä voisi olla mikään kristityn maailman tai valkoisen rodun linnake. Onko noissa lähetyksissä Karjalasta kyse vain jonkinlaisista rodullisista kokoontumisajoista? Ehkä väkeä on jouduttu haalimaan sinne laajoilta alueilta, Venäjältä ja myös Suomesta, jotta syntyisi vaikutelma karjalaisesta, edelleen rotupuhtaasta kalevalaisesta kansasta. Ehkä näillä lähetyksillä halutaan viestittää, että mukaan natseillakaan ei olisi mitään pelättävää Venäjän taholta. NATOon liittyminen ei siis nosta, vaan pikemmin madaltaa Venäjän kynnystä hyökätä Suomeen, koska paitsi Venäjän, myös kansainvälisen yhteisön silmissä tuo hyökkäys on oikeutetumpi kuin se olisi ollut Paasikiven Kekkosen linjalla puolueettomana pysyneeseen Suomeen. No joo, pidetäänkö taas taukoa?